Oikeesti. Joo, en usko. No mä lähden nyt sivuun. Oon syöny ja sitten jotain, mitäs ne oli? Jotain siipi, oon syöny. Herkku persi. No niin onkin, kun saa makoilla. Kato, nyt mulla on ollut tänään semmonen päivä. Voisi tekin kyllä syövä. Tosi pikkuhiljaa, kun ei pääse liikkuun, jos 4 kuukautta ei saa juosta, niin ehkä jossain vaiheessa se rupee näkymään. Tuohan noita talille ei pysty oikein kantaa käsipainoja enempää. Jäätelöä kinnuskilla voi kantaa salillakin. Kattokaa tätä mun kämppää oikein. Ei ne vilkaisen mukaan, anna nyt just. Aivan sairas kämppä, mutta mä haluan muuttaa tänne itekin. Niin mun polvitarina meni sun striimiin. Kaikki menee vittu suoraan. No hyvä. Tuttu korkkareista. Mulla on vessassa se. Pöntälle kun menee niin tota... Ei kaikki näe sua, kun siinä on semmonen pieni hylly. Tää on hauska, mä en jaksa tehdä tehtäviä. Mä vaan samoilen jossain. Täällä aina löytyy jotain tapettavaa. Jopa loppuun panokset kestyy vielä. Ei, kun mä kerään niitä lisää niiltä tyypeiltä, mitä mä tapaan. Mä saan koko ajan lisää aseita. Ja sit jos mulla haluu viedä näitä aseita pois, mulla on aika hypätä. Mulla on ihan hitosti panoksia. Mä en tiedä mitä te... Tais kun mä kerään niinku heikkimallisesti, niinku oikeeoppisesti. Menee ihan vitosti niin panoksia. No joo, se on totta, mut sit kannattaa... Tosissaan, mähän teen niin, että mä oon mun kaiken mahdollisen melkein... Kaikki turretit ja muut, mä oon mun pistoolilla. Mut siis kaiken mitä pystyy säästämään, niin mä säästän. En mä tos kotiks rupenu, et pöllin vedän no itse asiassa oon melkein, kaikki mitä saa irti, niin vedetään. Hey there. Osaatteko te vetää sähköt jo oikein? En mä oon vielä käynyt kattoo sun striimiä, mutta... Mä osaan nimittäin. On sähkömies. Itseasiassa tommonen koulihan tippuu ihan helvetin nopeesti. Vittu, me tarvii taas jotain saatana. Kupareit, mistä saa kuparii vittu oikeesti? Kuparikaivoksesta. Sä tarvii vittu kaikki sähköhommia. Ui vitsi, mähän säikäinen. Mä tarvii muun muassa seinävalaisimia ulkopuolelle tähän käppään. Tarvii niihin kuparii. Vittu kun toi hauskaa ampu pää pois. Itse musta tulee ihan väkivaltainen tämmösis väkivaltapeleis. Missä saa kuparii yleisesti? En mistä. Hei! Hei. Tuusulasta puheen ollen, niin hei, mikä se oli se? Oli Fusion Core? Kävi siihen pukuun vai? Fusion Core. Häh? Fusion. Fusion Core, niin. Fusion Core, niinhän mistä sanoin. Joo, edämmin on me kuullut. Niin on, senkin kuullu. Ei se kyllä ollut persevitti, se oli vittu se sukunimi kyllä, mutta ei se ollut persevitti. Liiottelua. Se vittu oli se sukunimi, mutta ei se etunimi ollut perse. No on ne kusetti. Uutisissa. Ei.
Veikko, että tää toimis heikilläkin, kun pistää vähän... Tai sehän ite valitsee asetukset. Tää peli. Ja mä veikkaan, että se toimis sillä, että Heikki käy lataa se. Paitsi etköhän se maksaa sen 60, vaikka mitä se on? 40. Miten vittu se on niin halvaa se oikeesti? Mä en ymmärrä tuolla. Voi maksa siitä niin paljon. Mä ostin 5-6 ja tuli himaa. No mut tää tuli tota kotikuljetuksena. Seittemäkymppi oli hinta niinku viikko sitten. Ei oo, se on 90 season passin kanssa. Missäkään helvetissä mun jeppe on? Millä rätsii saa pois? Millä kaikella? Ei mut saaks tää nukkumalta millään. Hyvä. Toivomalle. Mitä kaikkea se vaikutti se rätsi? Muna pienenä. Ai niin joo, mut mitä muuta? I'll take a look. Sure. Just think how damn good it'll feel. Muna pienenä. No, mut sehän ei haittaa mitään. Ei sehän muutenkin on pienen, ei se enää voi pienentyä siitä. Tää on kyllä hauska paikka. Täällä on joku 1000 näitä kouleja. Kai mun sit pitää käyttää... Mut onks se jotain muuta kuin Radovee? Aide. Paitsi sit joku... Tää Rad X. Eikö Rad Re... Ei... Aa niin. Näetkö mä jossain paljon Rad-Xa niinku sitä kestävyyttä? Joo, kestävyyttä joo, niin olikin. Näkeekö paljon tää Rad-arvo on jossain? Mun mielestä. Nyt se on aika hyvä. Hei, näkeekö sen jostain paljon Radi on? Mistä? Ei nää varmaan. Oma sänky on hyvä, koska sit saa HP täyteen. Mulla on semmonen 15 tehtävää auki, että tässä pitäisikö alkaa suorittaa. No, mutta mun pitäis alkaa. Tää on taas tää ikuinen, että mitä mä lähden kehittämään. Mä strengthiä haluu enempää. Sitä ei tarvitse kuin lähitaistelua. Havainnointi, se on vatsi, mut en mä tarvi sitäkään oikein mihinkään, kun mä aion ryöstellä tässä. Ai niin joo, sitä vartenhan tarvii strengthiä. Mut oliks niillä jotkut heavy gunner? Vai mikä se on se? Oota. Mikä tarpeen? Hei koira vittu, se ei haittaa. Ei tarvikaan. Onks sulla joku perkki, missä niitä voi käyttää, laittaa upgradea? Eikö semmonenkin on joku? Hey, Cricket. Come on! Get your guns here. Small booms, big booms, I got them all. Let's see what you have. Oh, goody. Tää kylä tuli vittu kauppias ihan itekseen, ei tarvi näköjään lähteäs mihinkään täältä. Niin
Ja näillä singolahan pystyy 1,5 kilometriä ampunut tankit. Oikeesti. Näinhän se on. Tää helvettiä. Tää heavy maneuver shipmentti pysähtyy nätisti. Onks high-tech-aseet näitä laseraseita? Mä en oikein tiedä, mä en oikein tykkää niistä laseraseista. Mä heitin vittuun kaikki samat, myyn ne aina pois. No siis nää on hyviä nää aseet, mä en jaksa vaan mitään jaksan niitä muuten käyttää. Niin, se on se perus. Minikani on ihan vaan, damage on vittu 8. Minikani on ihan siisti, jos on paljon panoksia. Siihen se jääkin. Se ylentää veri hyvin. Se on striimiystävällinen ase. No, 1,2 kilometriä lähti yksi tankki. Non-automatic pistols. Mitkä ne on? Niin, mut mitkä on sitten näitä automaatti, melkein kaikki parhaat? Eihän tohon tarvii gunslingeriä kyllä ei kannata käyttää. Kyllä kannattaa, silloin sä voit modata aseita siinä ruuvipenkissä. Ei, siinä on mitään semmoista. Eihän. Saa vaan, että gunslinger... Tarvit gunslinger, sä et pysty modaan niitä muuten ollut. Miks? No mulla oli ainakin sille. No ei mun mielestä. No, se lukee, että tarvii gunslinger, et pystyy modaan. Minkä ase? En mä muista, mitä mä olin niin modaan. Voi olla, että jotain asetta ei pysty saa kaikkeen. Kyllä se kannattaa hommata sekin. No ei kannata välttämättä. No mitä ei mä teen sitä sillä... lähtee hommaa sitä. Ei, mut siis mitä mä sit teen, jos eihän nyt pistooleet paljon tuu käytetty. Siis tää on non-automatic pistols, eli revolveri. Ne on hitaita. Mikä rigorous combat training means automatic weapons? Mitä ne on? Loppupeleissä tarvit kaikkia niitä perkkejä. Se on se totuus. Kuin ne? Tai niin, riippuu miten pelaa, mitä aseita sä haluat käyttää. Esimerkiksi Rifleman. Keep your distance long and kill your non-automatic rifles do. Käytäks me niitä? Toi locksmithi jo kiinnostaa, sit on advanced locks. Hyötyykö siitäkään? No jos haluisit sen lopulta aseen, mutta tuleeko sen jälkeen se... Mitä sieltä saa? Onko se... On yksi arvokas. Problem. Niin no joo, no se joo. Mut mä kyllä aion nyt ottaa heavy gunner. Mitä kaikkia lasketaan heavy gunneihin? Koska sekin olisi hyvä toi, jos käyttää minigunia tai fatmania. Mut sit toisaalta taas niitä tulee aika vähän käytettyä. Alkuun ainakin. Ja näitä level 1 mä en halu kyllä melee-aseitakaan kyllä rupee vielä. Mikä mun fatmania muuten hävinnyt tuli vaan justiin mieleen tässä kun puhut. Moi. Kävin ostamassa suklaalevyjen mittavuut.
Tuli yhtäkkiä suklaahimo, kun meni sinne. Mikä pelissä suklaa? Oliks Agilitys nopeampi latausaika? Joo, se peli lattaa nopeampaa, niin lattaus ruut, jos on isompi Agility. Ei, mutta oliks se tota, ei ollu vissiin. Siinähän lukke. Niin refleksit, joo, ei, jossain oli ihan suoraa latausaika. Saattaa olla jossakin niissä perkes. Tai siis, no. No, reflekseihin se vaikuttaa, eli varmaan siihen. Vittu mun... Saatana nuklear-ase on hävinnyt. Kas on workbenchissä? Voi olla hyvinkin pitkälti siellä. Mitä Mimmo Fatman on hävinnyt? No, se on hävinnyt, jos se on hävinnyt. No kaks nukeekin saatana. Toi ei Fatman. Ei kun... Vittu tässä... Eiks... Hetkinen... Jaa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 
ylälaatikossa on Batman. Täällä on kaikkea ihanaa itseasiassa, vittu. Täällä on muun muassa nyrkkiraudat. Eikö sun pitänyt myyä ne pois? En mä yhdet on kato jemmanut tonne lipaston ylälaatikkoon. Joi, ihania aseita löytyy täältä. Hunting rifle, vittu, kaikkea on vittu. Ai ai pojat. Batmani periaatteessa saa sit olla tuolla. Ei se kyllä saa vittu, pakko ottaa se pois sieltä. Tuohon vois pitää mukanakin tuo Batmani. On se niin Batmani nyt. Hei, Cricket. Better buy my big guns now. Se on isän jo kylän tehty itse. En mä... Let's see what you got. Mä en oo pelannut sekuntiikaan se eilisen jälkeen. Onko sun talo? On mun talo. Missä se talo? Onko se bensaa semmoset talo vai? Oo. Ei vittu oikeesti. Mä oonhan rakentanut sen ympärille. Ei kun se on hyvä mesta. Tekeekö tuolla hapolla muuten mitään? Siis asut sä bensa-asemalla? No saa ne joka paikkaan, mutta se on yksi. Eihän mä asu paljon missään. Miksi pitää enemmän tuon paljon? Se on ihan sama missä asuuksia. Voi olla tässä teleport. Niin voi, siis se on just näin. Pitää sun olla semmonen kodikas kämpi. No se bensa-asemahan on yksi, ei tarvi olla missään. Sehän haisee bensin. Ei, se haisee kun mä poistin ne kaikki tankit. Tai noin. No mä käyn hölmöä, että mä asun niitten bensahajussa. Se olisi ihan hyvä. Nyt kyllä kerättyy kaiken näköistä paskaa. Onks sulla mitään kavereita siellä? No ei, mä oon koira, en mä sinne asemalle ketään päästä. Mayor McDonough? Siis sä voit sinne tota... Kyllä mä tiedän, en mä sinne ketään päästä. Asuttaa jengiä, niin alkaa hoitaa sitä asiaa. En mä niitä päästä sinne.
I told Sullivan to keep that gate shut. Että se mitään kodinhoitajia tarvitsisi. Rabble rousing slanderer. The level of dishonesty in that paper of yours. Mäkään asuttais pentassa semmoinen, mä käyn silti tekee sinne kaiken valmiiksi. Niin you're Sullivan, voi muuttaa right? Sinne ja sitten voi pistää sen pystyyn sen pensaaseen. Voi mennä kahville. Some tells me she's pulled the wool over my eyes again. Why don't we ask the newcomer? You support the news? The mayor's threatening to throw free speech in the dumpster. What newspaper are you talking about? Mine. Public occurrences. And we're the hard look at the truth. So are you with us or not? Always believed in freedom of the press. Oh, I didn't mean to bring you into this argument, good sir. No, no, no. You look like Diamond City material. Welcome to the great green jewel of the Commonwealth. Safe, happy, a fine place to come. Spend your money, settle down. Minä puhun Paladin here, tässä vaiheessa. All right? Olisiko hyvä idea? Onks kokenut puhua jo? I'm sure your city's a great place. Yeah. Greatest house of cards in the Commonwealth. Until the mä veikkaisin kanssa, että se on vähän semmonen, ettei kannata ihan heti mennä sinne. Was there anything particular you came to our city for? Just looking for something. Oh, what is it you're looking for? Who would I talk to about finding a missing person? Oh, whatever you do, don't bother going to Diamond City Security for help. Don't listen to her. Well, I'm afraid that our security team can't follow every case that comes through. I'm confident that you can find help here. Diamond City has every conceivable service known to man. One of our great citizens can surely find the time to help. Well, sure. And a mayor of a great city must know everyone. Who can help me? I'm sorry, I don't have time for any more questions. I'm a busy man. Enjoy your stay in our fair city. This is ridiculous. I want the truth, McDonough. What's the real reason security always shrivels away when talk of missing persons? Enough of this, Piper. From now on, consider you and that little sister of yours on notice. Yeah, keep talking, McDonough. That's all you're good for. a big Diamond City welcome from the mayor. You feel honored yet? Look, I gotta go get settled in, but... Jäi tuo pää tuohon ilmaan leijimaan, kun tuo ruumis vaan lentää. I have an idea for an arm, and you'd be perfect joo. For. Mä syö samalla niinku tuo. Eiks ollu aika hieno vittu? Joo. Got a question? Should talk to Sullivan. Danny. So, you're that traitor Piper was talking about. Tuossa toinen ruumis nyt jäi se. Something tells me she's pulled the wool over my eyes again. Am I right? I didn't mean to lie, officer. It all just happened so fast. Oh, sure it did. Happened so fast. Hey, Sullivan. So, you're that traitor, Piper. I wasn't lying. I got a whole supply train coming in tomorrow. Oh, of course you do. Danny. So, you're that traitor Piper was talking about. Toimi, jos sulla bartenderi arvot hyvä. Tai mikä se on, karisma. Karisma, mä laitan itse karismaa aika paljon. Koska siinä saa juonesta enemmänkin irti. Oi vittu, tää on niin. You're not the first guy Piper pulled into a heap of trouble he wasn't ready for. Thanks for being honest. If it were up to me, we would have just let the both of you in. But the mayor's calling the shots, and... Tiko vetää särkyläkkeet, niin lämpö laskee vaan. What's brought you into town anyway? Be good to know you're down in the logs.
What's your take on Diamond City? It's safe is what it is. Diamond City's got the best security anywhere. Like to think I have a hand in that. But I was asking about you. Come on. Just need to jot the reason you're here down in the office. Who would I talk to about finding a missing person? Oh, look, I'm sorry, but we're under orders not to get involved in missing person cases. There's a lot of institute paranoia right now, and we can't really risk fanning those flames with official action. What if people panic? How about we do a simple trade? Money for information. Hey, I don't take bribes, okay? No. Tarkoitus Paladinin tehtävissä, että pukuu. Melkein voisi tarvita. What's that? Ah, damn. Look, I really shouldn't have said that. They're just a scapegoat, all right? Something people blame when things go wrong. If you really want to know, there's a whole newspaper inside the city that won't stop talking about them. Public occurrences. I'll ask somebody. Me katsoo aika paha tehtävä. Maybe someone in town can help you? Hey, Sullivan. Can't talk. Not this way. Chatting is gonna tarnish my tough colors. Voikohan tuota peliä päästä silleen läpi, että on niin paha kuin ollaan voi? Voi, kaikella tavalla voi. Vois joskus kokeil. Sille saa tappaa vaan kaikki. Tai no ei ihan kaikki, mutta on. Ensimmäisen Falloutin pelasi silleen, että tapaa ihan kaikki vittu. Mayor's in no mood to talk about any of this synth nonsense, unless you're looking for a house to run it, I can't help you. Ensimmäinen mulle. Well, let's hear about the permit. We have one home available. It's in the center of town, right near Veikka, the market. You can do whatever you like with the interior, and all the tools you need to make your own furnishings are provided at no extra charge. Tell me more about this house. The previous owner bought an adjacent warehouse and knocked down a few walls, so it's better than most. And he left behind his old tools, so you have everything you need to modify the inside, however you see fit. Let me think it over. Take all the time you need. Ehkä mä skippaan sen vielä kuitenkin ton koko tehtävä. Mä vittu tekee joku kattoaks taulu oikeassa kulmassa kämpässä. Tullaan level uppi tullu. Onko? Joo. Kiitos siitä isä. Totas. Mikäs se laittas? Tos Kronkeri voisi olla hyväksi silleen, että on lisää panoksia noista laatikoista. Se voisi olla oikeesti aika hyvä. Mä otin sen itellä ainakin. Vittu, pakko ottaa vissiin. Kumminkin löytyy vaan niitä huonompia panoksia vaan enemmän. 3.8 ja sulla on 4.4 magnumitasku sulla. Noo. Tota vittu. Tässä puku hakee tuolta. Toivottavasti siellä on batterit. Noniin, ootko katsomassa vielä striimiä? Joo. Mä voin näyttää sen käämpästä sulle. Tässä on tää olohuone, pikku olohuone, makuuhuone. Sitten se on, kohta se tulee sulle siellä. Ja sitten tässä on tää kylpyhuone. Tää on aika hieno tää kylpyhuone. Voi mennä paskalle ihan
rauhassa, mutta tässä on tämmönen näkösuoja. Sitten mennään yläkertaan. Kylpyhuone hyvin tuolla. Yläkertaan vähän. Tähän tulee biljardipöytästä, kun saa tehtyä sen. Niin. Tässä on ruokapöytä. Tuossa on lehtitelinen pöytä, sikaripöytä. Voi katsoa TVtä. Tänne tulee tänne ylös. Tänne on mun oma space tällä hetkellä. Ei, täytyy tehdä seinät tänne. Se on kolmas kerros. Ah niin, mä näytän ne sähköt sulle. Vittu, joo. Mennään takas alas. Hienoja reikiä melkein katossa. Katossa. Mä nyt sä näet, miten mä oon tehnyt nää sähköt. Tässä on kompura. Sitten lähtee pääkytkimelle. Pääkytkimelle jatkuu eteenpäin. Nyt sä näet nää sähköt. Kulma voi tehdä tolleen kahdella kytkimellä tai tommosen konnektorilla. Voi laittaa ne lähekkäin tuohon kulmaan. Sit siitä voi jatkaa eteenpäin. Jne. Niin, no se lähtee katsomaan tuommoinen. Joo. En mä edes tiennyt, että tuossa on tuolla. Tälleen se voi tehdä niinku tavallaan. Ja sit jos tästä saa, mutta sä voit laittaa tuonne välikytkimeen, jos sä haluat. Vaikka sammuttaa yhdet valot vaan, niin sä laitat sitten kytkimeen vaikka tähän väliin. Että mä nyt oon, sä näet sen kohta. Niin sit sammuu vaan ne jälkimmäiset valot siitä. Tästä nyt sammuu kaikki tästä, kun tää yksi ainoa kytkin tässä, pääkytkin. Tolleen sen pystyy tekemään ihan mitä vaan tonne. Näin se menee. Kupari kun ei oo, niin ei vaan pysty tekemään paljon mitään. Onko se repinyt kaikki talot matalaksi sieltä? En no. Tein niistä varmaan kuin pari paljon irtoa. Näin. Peilyä enimmäksi. Semmonen. Tolleen ne sähköt saa tehtyä jo. Jos sä tarvit kuparia tosi paljon, niin siltä yhdeltä voi ostaa niitä roskaitemmeitä. Ja niistä ei näkee, että onko niissä kupari. Mamma Murphy tuli taas suttelemaan. Ammu se. Mä ammuin sen kerran. Se kertoo hyviä tarinoita, kun antaa jettiä sille vähän. Mä käytän ite mun huumeet, enkä anna sille. No, 308 000. Pikku vinkki, että tolle kannattaa jettiä vähän antaa tolle maamalle. No funny business around the mayor. Got it? Se kertoo ihan mukavia tarinoita. Niistä on jopa hyötyä siis. Ah niin, pitää hakea se puku. Nyt se jalka tottu näet, miten se toi sähköhomma toimii tavallaan. Tai ainakin vähän näitä. Ei se nyt niin vaikea muutenkaan. Jannehan se tietää, kun on sähkömies muutenkin. Siis tossa vaan kannattaa panna se pääkytkeen siis se kompuren lähelle ja siitä voi jatkaa sitten eri kytkeen. Ihan niinku normaalisti. Mä vedin konnektoreja niinku talon kulmiin ja vedin sinne sähköt, niin se on joka puolella talossa sähkö sen jälkeen.
Aa, koira löysi kassakaapin vittu. Tästä meidän kylästä. Ihanaa vittu leijonat, ihanaa. Nyt voi katsoa tässä striimissä, että missä se käy itekään. Riippuu kylästä. Siis monta poppu... Monta poppupinssiä sulla oikein kuin 48, mulla varmaan kuin 2. Mistä se? Aa, niin tosta se. Ei, kun voi aina ykkösellä avaa kaikki lukoja, niin ei niitä mene. Eipä siellä näköjään paljon mitään ollut panoksia vaan vähän. Ja maksaa eurokappale. Mä ylimääräistä kamatte vähän tyhjää. Jälleen kerran jonnekin. Tänne viitti lähteä tonne täysin mahoin. Not to be rude, but a little bit busy here. Head on inside. Tämä on teitä vittuun täältä. Soisinpäin siis tähtääkö, mutta meidän se ottaa kaikki chunkit tuolta pois, mutta soisinpäin pitäisi tähän. Joo, vois mennä jatkan taas Falloutti. Mä en pitää sitä Falloutia. Mennäis tulla vierotusoireet, kun oli 20 minuuttia erossa. No, mutta sä näet sen striimin kuitenkin, se on vähän helppo. Vähän helppo. Mä en määrä, miten mä pystyn edes nukkumaan, kun näkee untakin Falloutista. Better read up before they grab you too. Who's gone missing? Drifters, residents, stadium seat snobs. Seems every year or so, someone's gone, and we all know why. So you better be careful, newcomer. The Institute is out there. Pystyykö tässä kräftää ollenkaan? Like I said, it's on the paper. Ainakin. Luultavasti. On. Varmaan joku perkki. I believe you. Tai joku. Thanks. Eikö siellähän on niitä Gunsmithin perkkejä, vaikka katsoa niistä, että lukeeko jossakin, että kannat craftaa muuta. What's Diamond City have to offer? A bunch of stores that yell at you if you touch anything. And a mayor that yells at you if you say anything. So it's kind of a do nothing, say nothing place. So what brought you here anyway? I came here looking for someone. Let me guess. That someone's gone missing, right? That's what I'm telling you. So who is it? Who would I talk to about finding a missing person? You're in bad luck. No one tries to find missing people in Diamond City. Missing people means the Institute is involved. And no one's going to want to get the Institute's attention. You're a smart kid. Isn't there someone in town who isn't afraid of this Institute? Well, there is the detective, Mr. Nick Valentine. He's not afraid of anything. If anyone's gonna help you, it's him. No one's ever grateful for the people who help out the most. Thanks. You were a big help. Remember, the Institute's out there, newcomer. Watch back. Se on hyvä se, mikä niinku mist pelastaa niinku animaaleilta. Se pelastaa niinku... Eikö se on 15%, vai miten se on niin? Siinä on semmonen vittu hyöminen, saa tänne jätkää yli. Of his, her and her perfect
myself, and I know human hair. Niin ne aloittaa se syömisen polvesta. Johnny, you wouldn't be able to tell the difference. You've never done a with your razor. The salon's closed, so don't bother me. Now, where are my cigarettes? Nyt mä pääsin. Ja takaisin. What is it? Well, hello there. Kuuluu sitä puheen muuten vielä. Yep. Ei oo mutella, kato kai sitä tiedä, kiertääks se taas. Kuuliks Janne mitä mä tein eilen? Oh, don't act like you don't know. Täs kävi silleen, että jalka tuntuu, oliks se, mikä se nimi, oliks se Joni vai mikä se on? Niin ja no, siis mä sanon jalka tuntuu. Niin jalka tuntuu ja Markus oli TeamSpeakissä. Ja mä olin siinä kanssa. Mä sanoin Markukselle, että mä en lähde tietokoneelle. Että mulla on niinku Xboxilla TV erikseen ja tossa TVs, missä on toi tietokone kiinni. Mä siinä on TV päällä, että mä en niinku pääse siihen koneelle, että mä jään tänne niinku tänne kanavalle. Ja mä tein, mä sitten olin laittanut jotain viestiä, kun mä olin laittanut kato Miki mutelle. Mut se oli alkanut kiertämään tossa. Ja sit mä tulin takaisin ja mä juttelin näille molemmille, että hei kuuluuko, kuuluuko? Mitä hei kuuluu? Mä et hitto, miksi tää ei kuulu? No tää on paska mikki ja Katoin, kun se oli vähän repsallaan johto, mä että onko se paskana? Mä purin koko satana mikki. Tai kuuluuko mikrofoni ja katoin vieläkin, että kyllä tää satana, ei tää pitäisi olla mitään poikkia. Vääntelin niitä ja juttelin, että kuuluuko, kuuluuko, kuuluuko. Ja mä virittelin täällä vaikka mitä systeemejä. Sitten mä olin virittänyt uudet mikit tänne. Sitten Markus kuuluu, että hei, et Jani varmaan tuli, pitää ottaa se pois mutelta. Mä olin siinä, että voi vittu, mulla on mikki kädessä ihan purettuna satana. Että nyt se niin mä edes eilisestä mute-sessiossa kerroin, niin no, kyllä tää nyt toimii, mutta tää ei oo ihan entisensä verone enää. joo, kato kun... on ehkä kahden kuulokkeet päällekkäin, niin kyllähän se vaikuttaa. Se riippuu mikä mikki on ollut. No, varmaan tää paska mikki. Take a look at me, Doc. Now, go over your symptoms for me. One at a time. Onko sulla niinku nappikuulokkeet ja sitten sen päällä vielä jotkut kuulokkeet? Eikö mulla on kahden. Paras on Heikki, siellä on mulla peltorit, mistä sä oot tehnyt itse headsetin. Tämmöset vähän pienemmät kuin tämmöset peruskuulokkeet, mutta se, ne on tota yksi korva. On your way then. Mulla on ihan kunnon tämmöset pehmeät kuulokkeet, jotka alla on tämmöset vähän pienemmät kuulokkeet, joista toinen on takaraivolla ja toinen korvasta. Aika hyvä, mukava tätä viritys, mutta... Mä ajattelin, että olis nyt nappikuulokkeet. Ei, mä kokeilin, mut se nappikuulokkeet ei kato, kun mä laitoin ne no, nappikuulokkeessahan mä en saa sitä mikkiä, mut mä saisin sen mikin tästä toisesta. Et se ei ois ongelma, mutta nappikuulokkeessa mä kokeilin eilen myös, niin se pidennysjohto, niin se vaimentaa niin paljon sitä ääntä, että mä en kuule puhetta TeamSpeakissa. Nyt on aikamoinen viritys, mutta kyllä tää nyt menee. Vittu! Mikä tippu? No, nyt mulla on ihan kaikki falloutit, mitä on tehty. Hei, mitä sä lataamas? Lataa nelosta. Oikeesti? Siinä ei kyllä kauan mennyt mitään. Mä luulen, että... Tiedätkö, Heikki, mä oon pelannut tätä peliä ton peliajan. Mä ostin se kokoelma, se missä oli ne kaikki falloutit, niinku ne... taktiksit ja paljon muuta. Ei se ole ollut kallis, se oli siinä niin Fallout 2, Tactics. No kolmonen, ne vanhat just. Niin. Se oli joku muutama euro. Onko se on nelonenkin ne? Sen taas tää laittaa. Hyvä Heikki, oikeesti vittu uploadit Heikille. Annetaan. Tai ostiko se Falloutin kanssa? Ostin, no mut Heikki, mä sanon Heikki, mä oon tätä peli... No vittu liikassa. niin mä oon tätä peliä peliajan mukaan 7 tuntia ollut päällä. Jaa, mä oon nukkunut siitä varmaan 3 vuotta. Saat tommosen mininukenkin siihen. Aika siisti. Siis Bobblehead, eikö mikä se on?
En mä pysty, mä pääsen tohon koneelle. Nyt mä samoilen kyllä jossain ihan, siis tää ei oo kovin tehokas tää mun peli, mä vaan... Ei vittu käyn... Heikki, hienoo. Tiedätkö kauan se lataa sitä vittu? Mikä sun ne? Ei oo, se on tuo, ei oo. Valon vuosia. Paljon sun on downloadi? Paljon sulla on 10 mega vai 100 mega? Tää 20, joo tässä kestää vitu kauan. Se saatte huomenna tai ensi viikolla. Yli huomenna. Ensi vuonna. Ensi viikolla siis pääst pelaa jo. Kauan paljon lattaus nappas. Ei se vielä se plattaa sitä vielä. 20 jotain. 20 kps. Ei kun mega. No siis ei se lattaus nopeus vaan siis toi yleisnopeus downloadin. Niin. Elikkä se on varmaan jotain siis 2 mega sekunnissa. Joku minuutis vai miten se menee? Niin. No kyllä sillä 2 tunnissa ainakin laittu. Hyvin huonosti. Tää on kyllä, kun mä vähän ihmettelinkin, että tää on niinku pakko olla sun peli, koska tää on semmonen, ei mut siis tää on semmonen samoilu, mistä pitää kerätä ja muuta, niin mä ajattelinkin, että Falloutit varmaan semmosia, mitä sä oot pelannut. Tää on se niin paljon Heikin peli, mun kysyy Heikin tupaa, et saanko mä ostaa tää ennen kuin mä... Something wrong. Another stray coming in from the rain. Antaaks Heikki luvan mukaan siihen? Ei se antanut, mut I know you must be busy, but I won't take much of your time, miss. It's important. You don't get it. The detective. Näin se meni. Oot se vielä jalkatonttu se striim. Joo, kato mä... Eikö mä haluan vaan tehdä, et kuka siellä oot se sinä vai? Skinny Lones gang had kidnapped a young woman. Millä mulle ei mitään peli. They use as a base. I told Nick he was walking into a trap, but he just... Jalkatonttu on oikeesti vittu hyvä PC, kun se voi katsoa mun streamia samaan aikaan ja pelata samaan aikaan. Se on 2 näyttöä. Ei tähän kovin hyvää tarkkaa. Se on aika ihme vittu oikeesti. Toimii niin hyvin. Mä ihmettelen, kun jollakin ei toimi. Kaikilla melkein toimii. Eikä toimi. Ei mulla ainakaan, mä en jaksan koneeseen panostaa hirveesti. Ja kun jalkatonttu kattoo mun striimiin Full HD:n samaan aikaan kakkosnäytöltä ja sit samaan aikaan se pelaa itse tätä peliä ykkösnäytöltä. Joo. Ja mun mielestä se on aika hyvä, jos se toimii noin saatana hyvin. Nyt on se hyvä. Kyllähän se näytö on hieman tehoja, jos syö jonkun verran se striimit ja... En tiiä. Minä mistään mitään tiiä. Niin ja haista muutenkin vittua, kun miten se meni? Haista muutenkin vittua. Niin, se on kivasti aina sanottu. Minä mistään mitään tiiä, haista muutenkin vittua. Selvä. Joo, kyllä teidän varmaan teidän koneet vähän pesee mun ja Heikin koneet yhteensä. Meillä olisi vaikka yhteensä laitettaisiin. Ei tärjettä, tuo on höyrykoneeseen. Halkoja vaan lisää, mutta vähän nousee teot. Niin, tai sitten se yhdestä loppuu teot, jos me löydään halkoja tulta persiin. Ei meidän koneeseen. Hei, mikä se saatana laserpyssy oli? Lasermusket. Lasermusket. Mulla onkin jo 60 fps ihan tasan, niin se on lukittu itse asiassa siihen. Ei se yli kyllä siitä. 6-1 oli äsken. Se on lukittu kuitenkin periaatteessa.
Ei se tarvi yli kuuntelua. Käy peli. Maassa. Striimaksa tällä hetkellä. Missä sä striimat? Twitchissä vai? Vaihto mun suosituksesta YouTubeen. Tää toimii niin paljon paremmin. No mistä oot Full HD-striimi? Tiedätkö paljon mulla on Janne kilobitit, sä tiedät sen, mutta... Kuusi tonnia on tällä hetkellä. Joka hetkellä. Tää jää muuten jumiin tää jätkä, voi vittu! Onko Masallakin 6 tonnia vai paljon sulla siinä streams? 60 fps, huhhuh. Siis se on periaatteessa sama, se on täysin sama melkein kuin tää Full HD. Tai siis ei oo Full HD, mutta se on niinku sama KPP, et se vie samat kuin Full HD. Se on 60 fps. Pikkusen, ei se, mitä se oli 5,5 tonnia. Tää vie 6 tonnia. Lucky you're near the great green jewel. Tässä on 30 fps, mutta se riittää tähän peliin. Periaatteessa Jannekin voisi ihan hyvin vaihtaa tähän. Pätkiinkö tuo striimi tuossa? Laita 28 fps. Mulla ainakin pätkii tuo striimi. Niin. Ja se tulee tökkäsi aina välillä. Nyt taas tökkäsi. Mä vaan kokeilen, jos se johtuis vaikka mun koneesta tai jotakin. Skippaakohan se frameja tai jotakin. Siinä OBS äänestä näkyy, se skippaa yhteen. Ei sillä oo mitään muuta väliä, kun se, että sä saat omalle netille ja koneelle. Tää on hyvin säädetty. Täältä on säksäämistä. Ani Janne kävi kuuntelemaan se sun aikaisemman lähetyksen. Siinä ei tullut sun ääni ollenkaan se Teams. Mun puhe ei kuulu, se on mun puhe vaan. Onks sun se push-talkki käytöstä jotain? Mitä vittua? Mikä se nyt tulee? Mä piti sanoa se hei aikaisemmin, sori Janne. Mä piti sanoa se aikaisemmin, kun mä unohdin. Koska mä haluan, että sullakin on täydellisesti. Oikeesti on hyvä, jos saadaan. Saat sä nyt sen toimis. Koska se on vähän tyhmä kuulosti yksin, kun mä luun sen. Katsoa sitä striimiä. Sniperil tämmösen paskasniperil tiputtanut kaikki kohta. Raide, vähän siistiä. Tiputin vaikeustasonkin hardest tosiaan siihen mid-normaaliin. Mä ajattelin, että ehkä se riittää mulle. Vaikka ei tästä ollut mitään silleen vikaa. Jani yritti pelata hardilla. Ei siinä ollut mitään, en mulla kertaakaan ollut ongelmia. No mitä sitten vaikka? Joku, mä ajattelin ihan silleen mitä Markus just sanoikin, että pelaa se eka kerran läpi tolla, sit laittaa se survivali seuraavaksi. Siihen ei. Joutuu syödä ja juoda. Muuta delaa. Tai joutuikin sinne syömään ja juomankin. Ainakin edellisessä joutuu. Heikki tietää paremmin varmaan. Eikö se ollut niin? Ei hemmetti, olis pitänyt heti laittaa survivali. Mut se on oikeesti helvetin vaikee. Se on vähän, no. Se on oikeesti vitu vaikee. Et siitä joku pikku iskokin on ihan hito ärsyttävä. Ja mä muutenkin pelaan ekka kertaa mitään Falloutia, niin... No, Kärpänekin tappaa sut saatana. Siisti se on kuitenkin. Järvenenkin sitten... tappaa nyt on, saatana jalka tuntuu jo tässäkin vaiheessa, niin vielä yrittää. No se oli legendary Kärpänen, se oli vähän vaikea. No niin joo.
Ai tappaa Bonefly-sut. No, meillekin. Se oli legendari. Mä oon mukin tappanut kärpänen tässä, ei se oo mikään häpeä. Eikö, Markus, olitko sä täällä jossakin laboratoriossa jossakin vaiheessa? Joo, haluatko sä se... Näet sä niitä laaserijuttuja siellä? Joo, mä tekin sen puzzleon, mutta... Pitäisikö täällä olla jotakin tällä sisällä? Teet, sä oot sen ihan tehty itessä. Joo. Aika hyvä. Siinä paperissa luki. Ai niinku mä en lukenut sitä. Vähän kiireellä vetää. Niin pitäisikö täällä olla jotakin? Jännittävä. No ei se oikeesti oo paljon mitään, siis on. Yritin sanoa, että no, en mä sano mitään. Älkää sanoko mitä siellä on. Niinku mä sitten kyllä tuli mieleen, että... Älkää sanoko mitä niissä on. No kun täällä ei oo mitään. No hyvä, älä puhu jos löydät jotain. Sieltä löytyy kärpänen, kuitenkin kuolet siihen. Siellä on kaksi itikkaa, ne on ihan perseestä. Itikat on pahoin. Kuinka helvetin mut raideria täällä yhdessä mielessä voi olla? Mä oon tappanut joku 200. Sähän voit kysyä siltä. Aika hyvä, jos sen putselin sait tehtyä oikeesti ihan... How you doing, buddy? Aika hyvä. Oikeesti. Ei se ollut ihan helppo. No oli se aika helppo, kun siinä oli... siinä paperissa. Siinä paperissa oli kärpäne. Ja sitten se kävi kimppu ja tappu. No niin, mä arvasin nyt. Mä tiedät edamiin. Tommi Sierris mentiin edamiin taas. Voi vittu. Tää on just tää. Tommi Sierris oli edamia ja niin luulee sitä vieläkin, että se on siinä. Mä oon pelannut sen läpi sen peli. Siinä on edamia nyt. Ei siinä oo vittu. Se ei vieläkään ratkaistu se arvo. Se läpi, se meni 20 vuotta sit mä uskoin tohon paskaa vielä pari päivää. Niin tietysti. Totta vitussa mä uskoin. Jani, oot sä löytänyt se edamia? Edamia, joo. Mä leisin ollut edamia. Ai ai Jani, ei löytänyt edamia sieltä vittu. Elä vittu, se tappaa sut. Pakko heittää kuikseen, ei vittu ihan paikkaa. Niin, siis ne legendarit kyllä varmaan tappaa. Oikee super mutan. En mä tiedä oikeesti, kun ei netti näköjään kestä tai jotakin, kun alkaa lataa tuo striimi tossa jotakin. Mikä striimi, Janne vai mun? Janne. Mutta ei siis... Haluaisin olla Janne se KP tässä tänne. Entä tää... Toimiks... Jos tää toimii, niin vittu kyllä sekin pitäis toimii. Ne ei nyt samaan aikaan tietenkään toimii. Mä menin katto... Tuota toista striimiä, kun se ei päätki. Ei, mutta se pitää vaan selvittää syy. En mä tiedä, saattaa skipata frameja tai jotakin muuta. Se oikeesti pätkii sille aika Janne, paljon. Janne, hei, laita sinne, mä laitan sun striimi. Mä laitan starti. Ei kun silleen se pystyy niinku tuunaamaan, ei sitä muuten mut pystyy. Mä en kyllä voi kattoa sitä, koska mä haluan nähdä spoilauksia. Mut pistä sun... Pistä Janne sun linkki tonne... Tunne, ei kun tänne, koska... Silleen... Jani, se on siellä DDG, miksi molemmat? En mä pysty kirjoittaa, enkä mä pysty kirjoittaa sitä. Niin, missä se linkki on? YouTube-live. Vai, onko se toi Ali? No, hyvä. Joo, kannattaa muittenkin käy kattoon, koska se saattaa johtua myös musta pelkistä. Eikö se on ihan hyvä kattoo? Ei tää vielä ainakaan pätki mitään. Vaikin Annella on paussi. Tää on keulee. Mitä tarkoittaa tää keulee? Onks keina... Hello mister. Sitten ei saa valittaa. Miksi meni tuolla vaan? 30 FPS saa riittää ihan hyvin, jos ei... Ei, kyllä se siis edelleen lähetys. Ei siinä ole minkäänlaista ongelmaa edään. Mut toi siis floppas tossa, vaikka on... On valikossakin, niin äsken freimi, siis moni satoja koko ajan.
pudotettu ja se vaan bugaa jotakin. Tää on ihan vitu kätevä tää opetus. Kuka on Mathis Fasson? Mä en tiiä. Tää Geule. Mä käyn kattoo Google-kääntäjä. Laitan sille viesti, mutta se ei vastannut, kun sen mä en osaa sen kieltä. Oh fuck me, I didn't say. Okei, okay, ready. Voit sä kirjoittaa sen chattiin jollekin? Voit sä kirjoittaa jollekin? Mitä? En tiiä sitte. Sinun. Tarkoittaa sinun jotakin. Tai sitten se tarkoittaa naida. Haluaa naida minun. Kaikkia mua haluu naida. Sehän on selvä. Mä kokeilen puhua sille. Vastakasin. Hello. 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 Historic sites. See all revers. The old North Church, the old State House, Bunker Hill, and many more. Siis hemmitty tolta jukeboksista tulee paskoja pii. Mikä tuon tehtävän nimi, jota sä nyt vet?